Mä oon Sanna ja mä oon Instagrammaaja. Meidän Sanna. Tuu nyt kattoon. Heräsin 7 aamulla ja ekana kävin kattoon, että mistä kuvista oli eilen tykätty eniten tai oliko yön aikana tullut kauheasti jotain kommentteja. Ja... Äiti kyllä tykkää sinusta ilman mitään Instagramofoneja. Tää on semmonen, millä mä soitan. Ja tässä on tosi hyvä tää niinku, selfie-kamera. Se vähän blurraa. Pankkilainalla kun nuo on hankittu? Mitkä vaatteet, mikä meikki. Myös niinku, lyhyt toppi, mistä näkyy vaikka napa. No apua! Ihan olisi Exceliin voinut tehdä kyllä niistä suunnitelman. Mitä ne Excel lie? Siihen meni. Helposti koko päivä. Käytkö sinä lapsikulta raittissa ilmassa ikinä? Valo on tosi tärkeä nytkin. Tuolta tulee tuo luonnonvalo, se on ihan paras. Ihan parasta olisi ehkä mennä opiskelemaan. Ehkä unohtui sit se oma unelma ja omat tavoitteet niinku uran kannalta. Mä huomasin, että ei mua kukaan tuu kotoa hakee, tekee jotain järkevää. Äidin murutta.